Miklu, nyt ei ole kalassa, nyt ollaan finaaleissa. TPS on finaaleissa ja niin on myös legenda nimeltä Olli Laine. Hei, kuka se on se laituri, kun pelaa Tepsissä nyt finaaleissa? Tuomas Ojala. Ai, Tuomas Ojala. Seinäjoki on mustavalkoinen. Moi Tepsi on, moi Kossu on. TPS, men framförallt Erik Storgårds. Lycka till i finalen, kör kompis. Oikein paljon tsemppiä Kaasu Kantoselle ja koko Tepsin porukalle finaaleihin. Jatkakaa samaa mallia ja hoitakaa poika Turku. Moro Jake, satia finaalis niin kuin teidän koko joukkuekin. Onnea finaalipaikasta. Tehän tästä tänä vuonna kultainen. Mies on kovempi kuin yöputkassa. Oi hauta on. Joe Peter, you know all my family, all Latvians are supporting you in the finals. Come on, Tepsi! TPS pelaa finaaleissa ja niin pelaa Heikki Hirvisuokin. Tsemppiä koko joukkueelle, nauttikaa ja tuokaa kanta kotiin Turkuun. Moro äijät. Tsemppii finaaleihin nuori Hannu ja muu joukkue. Hoitakaa homma kotiin. Hyvät naiset ja herrat, TPS on finaaleissa. Niin on Ville Hirvisuokin. Kenties Suomen tyylikkäin, Juuso Varjokumpu. Juho Koskinen, säkin oot finaaleissa. Janne Nurminen ja TPS, ootte finaaleissa. Tsemppiä kaikille! Valtteri! Vesterinen! Valtteri! Vesterinen! Eiköhän lopeteta kunnialla. Chefi, säkin oot finaalissa. Rakkaat veljet ja siskot, Jere Niemelä, the All-Star Defenseman. Tulee johdattamaan veljet loppuun. Finaaleissa mukana numerolla 23, Lauri Stenfors. Väijät, katso kotiin. Tsemppiä finaaleihin, Valtteri! Jonkun ne pilkutkin täytyy kiinni ottaa. Olli Kuisma, sä oot finaaleissa. Tsemi ja TPS. Come on! Hullu Haikkanen! Miikka Sokka, sä oot finaaleissa. Tsemppiä TPS. Moro Kuppen. Tsemppii finaaleihin ja erityisesti tsemppii Jome. Pitäri Aneksi Ahokas, oletko valmis mustavalkoisen kevään viimeiseen suureen taisteluun?